Jaha, terve vuo. Tuo en mä sano, että sun ei ole vielä sunnuntaisen, mutta tässä on lauantakki uomu. Mä joku on laittanut päkitsin käyn sen näkemyksen käyn kirkolle. Tälle päivälle täyttää vähän poutapäivä. Miltä se näyttää tuo ovu? Minä en usko, että tuo räystäslaata ei ole ehkä mennä miksikään, mutta tätä ovu. Se on tuohon nimittäin räiskyttää suoraan tuohon katolta, niin miltä se näyttää. Se kyllä kerkäs vähän aikaa mennä, että sulla on, mutta no ei siitä nyt ole kyllä alastunut. No ei se ole. Kerkii sen verran kerkii kerkäs kuivua tuolla mua. Missä niin pitäis pestä? Hurraatko? Pestä hurraa! Lähtökö se käyntiin ennen? Eläissä lähtökö se käyntiin? Joo. Useilla jo. Päkitsiä ompuja tänä päivänä. Päkitsiä ompuja. Täällä on hakemassa. Kyllä se satoo vettä kovasti tuossa. Eilissä iltana sillä ukkoskuuro. No, pitäis viikolla aion nuo Taavetin kanssa nuo hei. David Browning kanssa. Ja lähinnä David Browning kanssa.
Täältä hän kääntyy nyt linja-auto ja kaksi Pohjolan matka, kolme. Joku linja-auto porukka on nyt liikki. Kolme linja-auto samaan viikkoon. Käydäänpä tuolla K-Martinista posti. Tai tuolle package. Paikka enää jää siihen maailman tuuleen. Käyn package hakemassa. Package tuommoinen viilemmäksi ajaksi. Package-kään tossa. Paremmat omenat on tossa SS-marketissa. Jos on niitä tapahtuja. Tosin ei oo niitä lollipop-omenia nyt ei oo ollut. Saahan tiiä onko nyt lollipoppi. Poppendaani. Onko poppendaani? Thank you.
Aha. Sitten. Meillä porukko on leikkeellä aika paljon. Mutta se kesäasukkaat on vielä. Lajiisa on kesäasukkaat. Laji. Lajiisa on kesäasukkaita. Nyt on omppuja ja ei oo nyt niitä tota lollipop-omppuja ei nyt oo. Kauskaan mennä niissä ohi, ne on niitä makkeita. No Royal Kaalat on ihan kansa ihan ok, mutta Royal Kaalat on ihan ok kansa. Makkeen pia on ne olo. Lehti on tuossa jossain missä helvetissä, niin ei näkynyt päivällä. Days newspaper, ei näkynyt newspaper. Jees, poks.